Joo, hyvää päivää vaan kaikille. Minun nimi on Visa Törmälä ja tulen seuraavassa käymään läpi uusi ICT-hankkeeseen liittyviä asioita. Eli mitä hankkeessa on tehty, mitä tullaan tekemään, kuinka tämä hanke kaiken kaikkiaan etenee, mikä on toimintatavat, toimintamallit ja minkälaisten sisältöjen kanssa ollaan tekemisissä. Ensin muutama sana itsestä. On toiminut jo vuosien ajan, yli 15 vuotta, erilaisissa tietotekniikkaa soveltavissa kehitystehtävissä, tutkimustehtävissä, alun perin ja ensisijaisesti erilaisten oppimisjärjestelmien kehittämisten osalta, mutta myöhemmin sitten monien muiden toimintamallien, toimintakonseptien kehittämisen parissa niin julkisella sektorilla kuin yrityksissä. Eli oppiminen kaikessa tekemisessä on keskiössä. Niin myöskin tässä hankkeessa, tämä on koulutushanke ja mun tehtävä on luoda ja rakentaa tälle hankkeelle sellaiset puitteet ja semmoinen ympäristö, jossa ne henkilöt, jotka tulee hankkeeseen osallistumaan, oppivat sellaisia asioita, mitä he toivon mukaan pystyvät soveltamaan sitten omassa työssään. Tuottava ja uudistuva Suomi, eli digitaalinen agenda vuosille 2011-2020 painottaa nimenomaan sitä, että kestävä kehitys ja taloudellinen kasvu riippuu siitä, millä tavalla me opitaan käyttämään niin julkinen hallinto kuin yksityiset tieto- ja viestintäteknologian mahdollisuuksia. Toisaalta taas sitten yritysten osalta nähdään, että teknologian näppärällä hyödyntämisellä pystytään parantamaan pienten ja keskisuurten yritysten toimintaedellytyksiä ja sitä kautta kilpailukykyä. Tällä pitkien etäisyyksien Suomessa me ymmärretään ihan hyvin se asia, että meillä pitää olla hyvät toimivat verkot, meillä pitäisi olla hyvät toimivat verkot niin, että me pystytään toimimaan kansallisesti tai globaalisti siinä ympäristössä ja siinä markkinoissa, jossa itse asiassa kaikki tällä hetkellä tässä maailmassa on. Maailma muuttuu perin kovaa vauhtia. Tietotekniikka on muuttunut. Vielä joitakin vuosia sitten me toimittiin pelkästään sähköpostin varassa. Jos me tehtiin web-sivuja, me jouduttiin tekemään ne omalla tietokoneella ja lähettämään verkkoon tai ostamaan se palvelu joltain muuta. Mitä on tapahtunut? Me pystytään tällä hetkellä tekemään paljon asioita suoraan verkossa. Me tehdään sisältöjä verkkoon, me jaetaan niitä verkossa, me kommentoidaan niitä verkossa, me jalostetaan niitä verkossa ja niin eteenpäin. Uusi teknologia, jota kutsutaan Web 2-teknologiaksi, mahdollistaa meille aivan toisenlaiset tietotekniikan käyttömahdollisuudet kuin mitä meillä oli vielä muutamia vuosia sitten. Erilaisia päätelaitteita on viimeisen muutaman vuoden aikana tullut oikeastaan aika paljonkin. Älypuhelimista on ruvettu puhumaan entistä enemmän. Sitten meillä on tullut tämmöiset pädit tai tablettitietokoneet täydentämään nyt sitten tätä ihan meidän perinteistä pöytätietokonemaailmaa. Ja älypuhelimistakin sen verran, että kysymyksessä ei ole itse asiassa enää puhelin, vaan kysymyksessä on tietokonepääte, jolla pystytään tekemään osin samoja asioita, mitä aikaisemmin tehtiin tietokoneella. Web 2.0 tarkoittaa läpinäkyvyyttä, tiedon tuottamista. Alkaa heijastua hiljalleen myöskin yritysten toimintatapaan. Se, että aikaisemmin tietotekniikkaa, kuten kerroin, käytettiin omilta päätteiltä suljetusti, välitettiin tietoa ainoastaan niille henkilöille, kelle sitä haluttiin välittää. Tällä hetkellä ollaan menossa yrityksessä siihen suuntaan, että tämmöisen niin kuin tiedon käsittely, tiedon tuotamiseen, tiedon jalostamiseen liittyvät prosessit on entistä läpinäkyvämpiä. Ja sillä alkaa olla merkitystä myöskin sen yrityksen kyvykkyyteen, nopeuteen reagoida muutostilanteessa, sen kyvykkyyteen käyttää se organisaation tietoa entistä paremmin siinä omassa toiminnassa. Pohdinnan osalta toki sitä olisi voinut jatkaa pisempäänkin, mutta on äärimmäisen tärkeää pystyä jollakin tavalla positioimaan itsensä, että missä me ollaan menossa kehityksen osalta, mikä meidän toimintaympäristö on, minkälainen teknologia meillä on ja niin eteenpäin, jotta me pystyttäisiin näkemään niitä mahdollisuuksia, mitä se tarjoaa meille. Niin kuin hankkeen semmoisia keskeisiä painopistealueita on nimenomaan käyttöön liittyvä osaamisen lisääminen, käyttöön liittyvä ymmärryksen lisääminen, niin kuin uusien toimintamallien, hyvien käytänteiden, uuden toimintakulttuurin omaksuminen. Sitten tämä sisältöihin
panostaminen, että me opitaan ymmärtämään se, että ne sisällöt on ainoat, millä me pystytään niin kuin jakamaan tietämystä, jakamaan osaamista, mitä me pystytään jalostamaan eteenpäin. Kaikki perustuu tietämykseen, sen tuottamiseen liittyviin prosesseihin, millä tavalla me sitä jalostetaan, miten me jaetaan sitä edelleen. Tämä uusi teknologia, uudet välineet, uudet jakelukanavat tulee tarjoamaan meille mahdollisuuden myös tuottaa uudenlaisia tuotteita tai palveluja, jotka täydentää meidän nykyisiä tuotteita tai palveluita, tai sitten meille syntyy kokonaan uuden tyyppistä liiketoimintaa perustuen tähän. No mikä mun tehtävä tässä hankkeessa? No se on tietysti luoda sellainen ympäristö, joka mahdollistaa tähän aiheeseen liittyvän oppimisen. Ja toimintatavat tulee olemaan pikkasen erilaisia kuin ehkä monet ovat tottuneet, minkälaisia koulutushankkeet ovat. Tässä tulee olemaan hyvin vähän tämmöistä määrämuotoista luokkakoulutusta. Tulen käyttämään hyvin paljon verkkokoulutusta ja verkkokoulutusta nimenomaan sen takia, että me pystytään kehittämään ja rakentamaan uudenlaista koulutusmalleja, jolla me tavoitetaan ne ihmiset siellä, missä he ovat ja semmoisena aikana, milloin heillä on aikaa opiskella. Lähikoulutuksia varten mulla on sitten olemassa ympäristö, joka tukee nimenomaan sitä monikanavaisuuden oppimista. Ja niin kuin tuolla alussa sanottiin, että päätelaitteita on monenlaisia, ei ole enää tämä pöytäkone. Nyt me päästään tässä oppimisympäristössä ihan perustietojen käsittelystä aina sitten tähän mobiiliin tietojen käsittelyyn ja siihen, että millä tavalla nämä eri päätelaitteet tulee toimimaan yhteen, kun käytetään eri sovelluksia. Ja tähän integroituu sitten paikkatietojen hyödyntäminen. Joo, tähän loppuun näytän muutamia esimerkkejä nyt asioista, mitä tässä hankkeessa voidaan niin kuin käsitellä. Ja tässä on yksi esimerkki siitä, millä tavalla me pystytään yhdistämään nyt näitä karttoja ja erilaisia sisältöjä, mitkä on joko videopalveluissa tai oikeastaan niin kuin missä hyvänsä palveluissa me voidaan upottaa niitä tänne. Ja tällä tavalla pystytään tekemään hyvin aluemarkkinointia, mutta voidaan kuvata myöskin erilaisia prosesseja, mutta tulee itselle bioenergiahankintaketjut ja niin eteenpäin, mitä pystyy tekemään niin kuin näkyväksi. Mulla on esimerkki siitä, millä tavalla esimerkiksi niin kuin näitä tämmöisiä ilmaisia sivuja, videopalveluita ja karttapalveluja voidaan yhdistää vaikkapa niin kuin tuote- ja palvelukehitykseen. Tässä on kuvattu itse asiassa yksi retkeilyympäristö, retkeilyreitti ja sen pohjalta on lähdetty laatimaan siihen uudenlaista ohjelmaa, millä tavalla opastus viedään läpi. Se on visualisoitu näillä työkaluilla, videokuvilla, mitä se ympäristö pitää sisällä siinä. No sitten tässä on esimerkki, millä tavalla esimerkiksi Googlen Street Viewtä voi käyttää. Me voidaan ihan hyvin yhdistellä sitä katunäkymää. Me voidaan tehdä siihen viereen oheen lomakkeita. Ja nyt sitten, jos ajatellaan vaikka kyläsuunnittelua ja niin eteenpäin, niin tällähän me pystytään hyvin tekemään tämmöistä miljöömaisemasuunnittelua. Yleensä keräämään kommentteja, ideoita, ehdotuksia, jotka liittyy johonkin tämmöiseen ympäristöön. Ja sitten tähänkin on integroitu taas joku toinen työkalu kylkeen, eli tässä on tämmöinen lomake, joka on toteutettu toisella ilmaisella työkalulla niin, että me voidaan teemottaa se, että vastailepas tämmöisiin kysymyksiin, kun katsot nyt sitten tätä maisemaa tuossa. Kepsi on pistetty povitaskuun ja ajettu kelkalla reittiä ja otettu kuvia, ja sitten kun on kelkkareitiltä tultu, niin ollaan koostettu se reitti ja ne kuvat, ja ne on saatu vietyä karttaan niin, että siinä on syntynyt ikään kuin puolivahingossa ja automaattisesti sitten tämmöinen reittiopastus. Videoiden teosta, toki me voidaan käyttää videokameroita, mitä mä nyt tässä itse käytän tässä tilanteessa, mutta me voidaan tehdä myöskin videoita still-kuvista. Tässä on esimerkki Picasa-ohjelmasta, missä pelkästään maalataan kuvia ja ohjelma koostaa niistä automaattisesti videoesityksiä. Ja niin kuin tässä huomaatte, niin näitä yksittäisiä kuvia, niihin pystyy lisäämään tekstit, ja nyt tässä tulee mieleen kaikki erilaiset käyttöohjeet, tai työohjeet, tai opastukset ja niin eteenpäin. 3D-ympäristöstä päästään kuva-albumeihin. Kuva-albumeissa kuvat elää omaa elämäänsä, siellä on paikkatiedot, siellä voi olla teksti, ja taas tulee tämmöisiä siltoja tavallaan yhdestä materiaalista toiseen, ja tällä tavalla ihmiset liikkuu hakien niitä sisältöjä, mitkä heitä kiinnostaa.
useissa eri palveluissa on olemassa myöskin mahdollisuus seurata sitten käytöaktiivisuutta, joka antaa hirveän hyvää tietoa eri toimijoille siitä, että millä tavalla, minkälaiset ryhmät, kuinka paljon on kiinnostunut niistä asioista, mitä on näytillä. Julkiset palvelut tulee olemaan ihan keskeisessä roolissa tässä, ehkä palvelut yleensäkin, niin tässä kyseisessä hankkeessa koulutuksissa. Mulla on speksattu yli 30 erilaista aihetta, mihinkä mä pystyn tekemään niin kuin koulutukset enemmänkin. Tässä on nyt esimerkki siitä, että miten niin kuin julkisia palveluita tuolla verkossa on olemassa. Tuossa näkyy suuri osa Euroopan taivaalla olevista lentokoneista, niiden reiteistä. Tuossa ollaan Lontoon päällä. Ja nyt kun sitten halutaan yksittäistä lentokoneesta tietoa, mikä siellä menee, vaikka joku tuttu tai sukulainen menee koneessa, niin me saadaan sieltä sitten niin kuin koneen tiedot, lentonopeudet, lentokorkeudet ynnä muuta. Tuosta koulutuksesta vielä, niin yksi koulutuksen tarjoamisen tapa, verkkokoulutus, lähikoulutus, tulee olemaan myöskin reaaliaikainen verkkokoulutus, eli erilaisia videoneuvottelusysteemeitä mä tulen käyttämään siinä. Ja nyt tuo vastapuolen henkilö sattuu olemaan ihan vaan taulunkuva, että ei ole kukaan sukulainen siellä. Mutta näiden järjestelmien mulla on käytössä muutamia erilaisia. Skype on teille tuttu, mutta sitten on muutamia, jotka on ihan tarkoitettu. Näitä muutamia esimerkkejä, mitä oli, niin näiden lisäksi on sitten ihan tämmöisiä 3D-maailmoita. Ja me pystytään tekemään siellä ympäristössä kaikenlaisia asioita. Yksi, mistä ollaan kiinnostuttu, on muun muassa koulutus. Siellä pystytään simuloimaan erilaisia koulutustilanteita ja tapahtumia. Ja virtuaalisesti, kun kokoonnutaan, niin minä olen omalla koneella, ohjaan omaa avatariani. Sinä olet omalla koneellasi ja ihmiset ovat missä päin maailmaa hyvänsä ja pystyvät toimimaan samassa 3D-ympäristössä. Joo, kiitoksia teille oikein paljon. Tässä yritin kovin tiiviisti esittää näitä asioita, mutta mahdollisuuksia on todellakin valtavan paljon olemassa ja eri toimialoille. Tässä tuli vähän yksipuolisesti nämä asiat. Yksi mielenkiintoinen on nämä tämmöiset QR-tagit, eli kun mä otan kännykällä kuvan, niitä osaa lukea sen ja hakea sen sisällön, mitä me tänne speksataan, mutta se on sitten toisen kerronnan juttu. Kiitoksia teille.